Joo, ollaan tällä grillillä tankkaamassa vähän ruokaa ja hyviä hiilareita urheilusuoritusta varten, niin näette te sitten, että miten paljon hyötyä tästä on, kun ottaa vähän tuollaista hyviä hiilareita ja tällaista oikein majoneesista hampurilaista ja suoraan grilliltä ja rasvasta vielä, niin kyllä tulee sitten hyvää urheilutulosta ja tällaista, niin lähdetään tossa kohta urheilemaan, niin tankataan tässä vähän jos ruokaa, niin jaksaa hyvin urheilla, niin kyllä siitä hyvät urheilut tulee sitten, et ei siinä mitään. Yeah. Vähän lämpöä, kato urheilua varten. Se on Hifkin paita päälle, kun stadin miehiä ollaan, kato. Stadin ykköset aina vaan. Urheilemaan menossa, katso kaikki housut ja kaikki löytyy. Luistimit löytyy. Kypärä löytyy. Aletaan pikkuhiljaa olemaan valmiita. Luistimet jalkaan ja sitten urheilemaan. Katsotaan miten menee nää ilmaveirit. Kyllähän se menee hyvin kun minä olen vettämässä, niin ei sit mitään kysymystä ole. Se on ihan selkeä juttu. Se taas lähtee. Tässä mitään ongelmaa tuu. Kaikki löytyy. Nyt sen voi laittaa varmaan vähäksi aikaa poikki. Sidotaan luistimet hyvin, niin hyvä luisto. Uudet luistimet katoaa. Vähän kovempi jätkä kuin Mikael Granlund. Meneekö täältä takalta kiinni? Helposti. Granlundkin on yksi ihan vittu. Nössö homo sekin. Kultajuhlassa oltiin sattumalta. Kaverin kanssa mentiin siihen teatterin eteen, kun sieltä tuli nää jääkiekon superstarat pois, niin sen Granlundin perään lähti järkyttävä määrä pissiksiä, mutta mitä teki Mikael Granlund? 3 tyttöä lähti sen perään, se juoksi niitä karkuja sitten. Tytöt tuli pois. Mutta on se nyt vittu sen verran kova jätkä kuitenkin, että Seiska Miikka missä Suomeen panee, ei sen kyllä alemmas kannata mennäkään. Mutta vähintään kuin tollanen superstara kuitenkin Suomen jääkiekossa, niin kyllä nyt vittu missä Suomi pitää olla aina kainalossa. Nyt on eka ja jossain vaiheessa varmaan toka. Sen verran kova jätkä kuitenkin se Granlundin Mikki. Sekin on Hifkin miehiä, kuten paidasta huomaa. Sellaista se. Kysyin sinä iltana myös Petteri Nokelaiselta, että paljon pillua Granlundi saa tänään. Nokelainen sanoi, että niin paljon kuin se haluaa. No, ei se väärässä ollut, mutta Granlund ei sit varmaan vaan halua. Tyhmä jätkä. Ei voi muuta sanoa. Linnanjuhlissakin vittu ämmiä karkuun vaan juos. Vittu mikä homma. Luistimet mennyt ja pitää olla niinku jääkiekko miehellä, pitää olla kiekkoja messissä, on tällaisia kiekkoja ja sitten on nuuskakiekkoja, että pystyy vähän heittää kamaa tonne huuleen ja sitten voi lähteä menemään. Siellä on ja pysyy. Vähän niinku Jutti Lämäri 95 vuonna. Ottaa hanskat ja tästä pari kiekkoa tonne heitetään. Hanskat tosta noin vaan ja mailla messissä ottaa vielä kaula huivakata. Ville Peltonen IFK. No, tästä on hyvä lähteä. Vuoden ekat jäät ja Jonkalan Mikael Granlund täällä meillä. Noniin. Tuli vahingossa vääränpuolinen mailla messiin, mutta ne on vittu sellainen, että niin ei se häiritä. Nyt kättä istumaan lähtee taas näin ja pistää ilmaveillä. Ai, jaa. On nyt melkein radalla perralla. Mä harjoittelen taas näin, kun mä onnistuin vääränpuolinen maila ja kaikkea. Ja vittu kohta kun jalkakin tästä lähtee. No vittu oli hyvä sitten. Niin kuin kiekko jäi. Oho.
pörsää. Lähtisikö taas ilmaveiviä? Vittu melkein. Vittu vähän jäistä tänään tässä. Ja pienissä häissä. Märkä Simo ja Koukki sanoo. ja Ville Kalli. Se on hyvä olla tällainen monitaiteilija, kato jääkiekot ja kaikki menee tosta noin vaan. Ja sellaista muistelua takaperin. Joo. Hirveet taitoluistelu on 3 vuotta harrastettu. Ilmaveiviä lähtee. Siinä saa niin paljon pillua kuin haluu. melkein onnistuu. Ei ihan vielä. Missä on toinen kiekko? Ville Peltonen ja Kiekko kateesta. mistä löytyy tulisäli? Missä vitossa se kiekko? Täällähän se. Esitin vaan, että näin nyt lähtee ilmaveivit. Katsotaan. Pilloa tulee. Kovuttaja ikkunoista. Vielä yksi yritys. Oi! Oh! Oi! Ja! Ja! Tällaista se on tää. Urheilusankari elämä. Ilmaveivit vannistuu tosta noin vaan. Ilman minkäänlaista ongelmia. No vähän niinku ois koko elämänsä tehnyt näitä HIFKin miehiä tietenkin, että ei tässä mitään ongelmaa on. Voisit vielä näyttää yhden tällaisen hyvän rannelaukauksen, tumme ja tulinen. Ja pitkät liikkuu siellä näin maalin kunniaksi. Ei voi muuta sanoa, että tällainen superurheilija meikä on. Kaikki muutkin onnistuu. Että kiitos katsomisesta. Näytetään tosta teille vähän uutta urheilulajia, minkä on keksinyt. Että se on, tällaista voin antaa vinkkiä, että se on jäärullalautajelu. Et keksin sen tossa eilen itse illalla, säästää rahaa hyviä. Ei tarvitse mennä lumilautaille, kun menee rullalaudalla jäälle vaan lautaille. Et se on ihan hyvä laji. Et kokeillaan sitä vielä ja sitten tehdään jotain muuta. No, siinä oli mun skillit ja joku muu voi vetää paremmin ilmaveiviä, jos osaa, mut en mä usko, että teistä vitun läskeistä paskakasoista on mihinkään. Kun te ootte niin vitun loserit, että kannattatte jotain vittu HIFKiä. Ei vittu. Itekin kyllä kannata HIFKiä, mutta se on hyvä joukkue, mutta ei sitä kannattaa. Siellä on vaan näitä pikkupoikia, ketkä ei uskalla nussia edes, niin ei siinä mitään. Kohta katsotaan tätä uutta lajia, minkä on keksinyt, niin nyt otetaan vaatteet pois ja sit urheillaan lisää. Noniin, se on lajin vaihto, että heitetään piitti vittuun ja otetaan tää chippo. Sytytetään röök niin kun on skeittäjä aina pitää. Vittu avataan chippo ja otetaan tulet tulemaan. Ja siinä on rööki palamassa. Ja sit lähdetään vetele frontside ollia. Jaa. Mikä kikko. Vähän liukasta ei oikein uskalla. Antaa rööky kädessä. Mut tee soppaksi tässä. Mäkin. Tän näkyy. Tyyli löytyy ja rullat pyörii hyvin, niin lähdetäs vetelemään vähän frontside ollia. Menee muuten pikkusen paremmin kuin tää Tommi isosiskolle.
täällä ei ihan mitään ideaa ole. Yeah. Kuten näkyy, skilliä löytyy. Yeah. Ja vielä kerran frontside dollie tähän, niin skillit näkyy kunnolla teille rakkaille faneille. Kuka vittu korkea Siinä oli Arkkitehton urheilut, frontside ilmaveivit ja frontside dolliet. Nyt lähdetään himaa tekemään ja uploadaamaan tätä videota teille YouTubeen. Kiitos jos jaksoitte näinkin pitkälle katsomaan. Ei tässä enää mitään muuta. Tää on varmaan video, mitä on eniten suunniteltu, eli se 5 minuuttia autossa. Ei oikein muita videoita ollakaan suunniteltu sitten. Nyt lähdetään menee.